No niin, terve Jari. Terve Otto. Eli tää on Jari ja Otto show ja tätä ei voi tehdä Kuubassa. Ja Kyllä, eli puhumme nyt Fidel Castron kuolemasta. Minkälaisia tunnelmia siellä nyt oli? Eli Fidel Castro kuoli eilen lauantaina oltuaan Kuuban diktaattorina yli 50 vuoden ajan. Toki hän oli jo eläkkeellä. Mutta tietenkin tämä nyt herätti sitten maailmanlaajuisia reaktioita, tämä hänen uutinen hänen kuolemastaan. Eli mitä ajatuksia heräsi? No lähinnä tietysti täytyy olla iloinen siitä, että tämä hirvi on poistunut maailmasta. Tietenkään se järjestelmä, jonka hän oli luomassa, niin ei ole vielä täysin poistunut. Et siellä on hänen veljensä edelleen vallassa ja pyörittää tätä samaa diktatuuria, joka estää sananvapaudet ja poliittiset vapaudet ja vainoaa omaa kansaa monilla tavoilla. Mutta ehkä tämä voi, niin kuin, jos ajatellaan positiivisesti, niin tämä saattaa olla semmoinen ikään kuin mahdollisuus uudistaa järjestelmää. Mutta en ole liian optimistinen sen suhteen, että tämä sortokoneisto on edelleen hyvin vahva, vaikka jotain merkkejä Kuuban avautumisesta on olemassa. Kyllä, eli että maailma on nyt päässyt yhdestä murhahimoisesta tyrannista eroon ja toivotaan, että hän on jossain lämpimässä paikassa ja en nyt viittaa mihinkään Karibian meren pasaatituuliin tässä. Joo. Ikävähän tässä tietenkin on se, että jos hän on saanut kuolla ikään kuin vanhuuden rauhassa toisin kuin monet hänen uhreistaan. Joo, tietysti ateistina harmittaa, että en usko, että on mitään tällaista paikkaa, mihin hän ikään kuin menee suorittamaan niin kuin rangaistusta tästä toilailusta, mikä on kestänyt kohta, no, yli puoli niin, vuotta. Ei ole helvettiä, jossa hän voisi palaa. Joo. Näin. Joo, mutta tätä meidän show reaktio on kuitenkin ollut ehkä hieman poikkeavaa valtavirtaa mediareaktioista, ehkä joistakin jotkut poliitikkojenkin reaktiot on ollut ehkä hieman yllättäviä. Mitä olet bongaillut? Siis useitakin reaktioita. Lähinnä niin kun se, mikä on tehnyt tästä hyvin hämmentävää, on se, että ikään kuin häntä on kuvattu sanalla ristiriitainen henkilö. Eli, joo, että hän oli kontroversiaali ja hän jakoi mielipiteitä. Mielestäni Castro ei kuitenkaan ollut mikään turkka. Että tässä ei niin kuin, tavallaan niin kuin, se, mikä ei ole yhtään ristiriitasta, on se, että hän on niin kuin vastuussa tuhansien ihmisten kuolemasta suoraan. Niin kuin hyvin väkivaltaisella tavalla. Niin, kymmenen tuhansien, että hän saa Pinochet näyttämään amatööripuuhastelijalta. Joo, luetaan tästä tosiaan, eli Yleisradio muun muassa uutisoi tästä Castron vallankumouksesta 59, että muun muassa tällaisia, että etenkin monet varakkaat kuubalaiset kuitenkin pettyivät ja lähtivät maasta, kun hallitus alkoi kansallistaa omaisuutta. Niin, no siis voihan tämän tietenkin näinkin sanoa, että Yhdysvaltoihin taisi paeta sellainen noin 1 miljoona kuubalaista hengen hädässä ja moni hukkui tässä matkalla ja sitten osa ei päässyt pakoon ja vietiin Castron leireille ammuttavaksi siitä hyvästä, että he kannatti jotain tällaisia ajatuksia, kuten demokratiaa ja vapautta tai sananvapautta. Joo. Ja monesti paljon pienemmistäkin rikkeistä siellä ihmisiä murhattiin aika säälimättä tämän mielipiteitä jakavan henkilön toimesta. Sitten katsotaan, mitä muuta Yle sanoo. Vastustajilleen Castro oli armoton yksinvaltias, joka ajoi Kuuban talouden ahdinkoon ja esti demokratian tukahduttamalla opposition. Keskilinjan edustajat puolestaan katsovat, että Castro teki paljon Kuuban hyväksi, mutta muodostui jatkoissa esteeksi maassa kehitykselle. Pitäisikö tähän nyt sanoa jotain? Eli niin kuin tavallaan toi ampuu niin paljon yli bardia horisontia, että ikään kuin vaikea oikein
niin kuin määrittää sitä, mistä tätä pitäisi lähteä ikään korjaamaan, mutta ehkä meidän on syytä yrittää sitä kuitenkin. Niin, eli siis ilmeisesti näille Castron vastustajille, jotka hän vei vankilaan tai seinään vasta ammuttavaksi, niin heillä oli jotain Castroa vastaan, että heillä oli tällainen ehkä vähän puolueellinen näkökulma, että heillä oli jotain negatiivista sanottavaa Castrosta. Ja sitten taas tällaiset tolkun keskitiehenkilöt näkivät kaiken sen hyvän, mitä Castro teki maansa hyväksi. Tässä väkisinkin niin kuin tulee mieleen, että eli millaisten linssien läpi tavallaan sitä hyvää pitää katsoa, että se jotenkin oikeuttaa tämän harjoitetun sorron ja väkivallan ja murhaamisen. Ja eli, jatketaan, näitä on lisääkin täällä, eli Erkki Tuomio ja SDPn kansanedustaja. Fidel Castro oli yksi viime vuosien merkittävimmistä ja karismaattisimmista hahmoista. Castro oli muuttamassa Kuubaa niin hyvässä kuin pahassa. Ja suurimmalle osalle kansasta hänen hallintonsa toi parannusta elintasoon. Eli no, tässä on jo vähän tällaista ehkä tuttua, suomalaisesta politiikastakin tuttua retoriikkaa, että tällainen tietty utilitarismi on tärkeää, että kunhan saadaan tasapäistettyä, niin sillä hinnallakaan ei ole ehkä niin paljon väliä. Sitten Esko-Juhani Tennilä, vasemmisto ja SKDL:n kansanedustaja entinen, Fidel ylsi supersaavutukseen. Olihan se huikea juttu, että amerikkalaiset joutuivat sietämään Fidelin johtamaa Kuubaa, vaikka olivat hallinneet sitä niin totaalisesti, Esko-Juhani Tennilä kommentoi. Eli nämä on kaikki suomalaisia lainsäätäjiä. Otetaanko vielä kansainväliset parhaat palat? Voisi ottaa muutama. Okay. Tämä on aikamoista tykitystä kyllä. Kyllä, eli tässä on Jeremy Corbyn, Labourin puheenjohtaja Britanniasta. From building a world-class health and education system to Cuba's record of international solidarity abroad, Castro's achievements were many. Näin sanoo siis Labourin puheenjohtaja. Jean-Claude Juncker, Euroopan komission puheenjohtaja, twiittasi eilen näin, että with the death of Fidel Castro, the world has lost a man who was a hero for many. Aikamoinen lausunto. Ja ehkä parhaana kirsikkana kakussa Justin Trudeau, Kanadan pääministeri, hän sitten niin kuin tuplas vielä enemmän kuin muut. Fidel Castro was a larger than life leader who served his people. Mr. Castro's supporters and detractors recognize his tremendous dedication and love for the Cuban people. Eli tällainen oli Kanadan. Hän suorastaan rakasti hengiltä niin kuin, lukuisia kansalaisiaan. Että se, Joo, siis Trudeauhan on vielä ehkä profiloitunut Suomessakin tällaisena suvaitsevaisena sateenkaaripääministerinä, ja että häntä ei ehkä tämä niin kuin Castron rekordi esimerkiksi seksuaalivähemmistöjen lähettämisestä leireille, niin se ei nyt kuitenkaan sitten painanut tässä niin paljon. Mutta joo, tässä nyt oli näitä. Ehkä hekin siellä leireillä oppi sitten niin kuin, tavallaan kannattamaan tätä Castron järjestelmää ja ymmärsi tavallaan nämä niin kuin, omat virheensä. Joo. Mutta jos me nyt laitettaisiin kuitenkin tämä niin kuin rekordi suoraan, että et kuka Castro oli ja mitä hän teki, että minkä takia sillä on väliä, että kun tällaisia reaktioita nyt tulee. Ensin ehkä vähän se, että niin kuin, mistä se kertoo, että ihmiset kommentoi tällä tavalla ja se, että mitä relevanssia sillä nyt on sitten myös. Tavallaan, jos me nyt kuitenkin uskotaan se, että ideoilla on väliä ja ideoilla on voimaa, niin että onko se, minkälainen vaikutus sillä on, että tällaisia Castron kaltaisia tyranneja, heidän typeriä ideoitaan tällä tavalla idolisoidaan ja vielä niin kuin aika korkeilta paikoilta? No ensimmäinen ajatus on se, että ainakin se toive on aina mulla ollut se, että ihmiskunta voisi jotenkin oppia virheistään. Me voidaan niin kuin historiaa lukemalla ikään kuin tunnistaa sieltä jotain sellaisia tavallaan kehityskulkuja, jotka koko ajan toistuu ja toivottavasti nähdä niitä meidän todellisuudessa ja ehkä tehdä jonkinlaisia interventioita silloin, jos näyttää siltä, että ollaan taas päätymässä tilanteessa, jossa paljon ihmisiä kuolee tai kärsii. Ja tämä ikään kuin
tällainen uutisointi tuntuu täysin trivialisoivan ikään kuin sen niin kuin sen suunnattoman kärsimyksen, mikä koski niin montaa ihmistä ja tavallaan heidän elämäänsä. Ja koskee edelleen. Ja koskee siis edelleen, että se niin kuin, ainoa poliittiset vangit ei suinkaan ole Guantanamo Bayssä, vaan niin kuin, suurin osa heistä on ihan jossain Kuuban vankiloissa. Ja he on siellä niin kuin syistä, mitkä olisi niin kuin meille hyvin niin kuin käsittämättömiä. Esimerkiksi jos tekisi tällaisen videon Kuubassa, niin he saattaisi joutua 30 vuodessa vankilaan siitä. Tai kadota. Joo, siis tämä on, on ihan huomioarvoista se, että jos me sanottaisiin näitä asioita, mitä me nyt sanotaan Kuubassa, niin siellä olisi hyvin nopeasti poliisipartio ovella ja ovi potkasta sisään ja meidät vietäisiin vankileirille. Tämä on sellainen niin kuin, ehkä mielessä pidettävä mielikuva. Jos joku muu esimerkki, tai jos niin kuin tämä esimerkki ei ikään kuin pysty niin kuin vakuuttamaan katsojaa siitä, että ehkä tämä järjestelmä ei ole kauhean hyvä, niin en tiedä, mikä ikään kuin pystyy. Ja, joo, mutta jos lähdetään, niin lähdetäänkö käymään vähän tavallaan, että mitä tuossa nyt, kuka Castro oli ja mitä hän teki ja lähdetään tällainen pieni revisionistinen, mutta tämähän nyt varmaan monille katsojille tuttu aihe, mutta siltä varalta, että ei ole. Eli tosiaan siis Castro tuli valtaan 1959, hän syrjäytti silloisen presidentti Fulgencio Batistan, ja Batista oli itsekin, voidaan sanoa, diktaattori, että ei autoritaarinen johtaja. Ei sitä niin kuin kannata kaunistella sen kummemmin, eli tosiaan Castro ja kumppanit, siellä oli Che Guevara myös mukana, tekivät maihinnousun Kuubaan ja sitten kävivät tällaista sissisotaa siellä Sierra Maestran vuoristossa, kunnes he sitten lopulta onnistuivat nujertamaan hallituksen ja muodostivat sitten tällaisen, ottivat vallan maassa ja muodostivat käytännössä tällaisen diktatuuri, sotilasjuntta, hallinnon, joka ei toki ole mitenkään kauhean epätyypillinen, jos miettii Karibian tai Väli-Etelä-Amerikan lähihistoriaa, niin ei tämä mikään ihan ainutlaatuinen tapahtuma siellä ollut, mutta tietenkin tällä oli sitten paljon tällaista myös maailmanpoliittista merkitystä, koska tässä pystyttiin muodostamaan, sitten kun kävi ilmi, mikä tuli ilmeisesti Yhdysvalloillekin hieman yllätyksenä, että Castro onkin tällainen marxilais-leninistinen vallankumouksellinen, ja sitten hän alkoi muodostaa allianssia Neuvostoliiton kanssa, niin tästä sitten seurasi tämä Kuuban ohjuskriisi 1962, mikä oli aiheuttaa kolmannen maailmansodan. Ja tosiaan, niin sit siitä, vaikka siitä nyt onnistuttiin sitten liennyttämään, niin käytännössä sitten Castro jäi valtaan, ja tällaiseksi Kuuba on edelleenkin tällainen jonkinlainen kylmän sodan jäänne nykymaailmassa. Joo, toi on kiinnostavaa, niin kun erityisesti jos katsoo niitä aikalaistekstejä, että esimerkiksi niin kun New York Timesista tai Washington Postista, niin Castrohan ei niin kuin pidetty missään nimessä kommunistina. Että monet jopa sanoo, että olisi niin kuin täysin naurettua pitää Castroa kommunistina. Ja että hän oli nimenomaan, häntä pidettiin tällaisen niin kuin suoratun kansan vapauttajana. Ja, joo, no niin, se teki ilmeisesti saman virheen myös Osama Bin Ladenin kohdalla. Että tietenkin kaikissa töissä virheitä sattuu. Joo. Joissain töissä tietenkin on vähän, niillä on vähän isommat seuraamukset. Joo, siinä oli hyvin lähellä, että ei ihmiskunta olisi lakannut olemasta ainakin niin kuin missään tunnistettavassa muodossa. Ja niin. Se on todella kylmää vaan ajatella, niin kuin miten pienestä se oli kiinni, että Yhdysvallat ei ole lasia. Kyllä, ja tässäkin nyt tuntuu, kun noita lehtiä katsoo, että se on vähän sellainen, että Castro toi maailman ydinsodan partaalle, katsokaa kuvat hänen sikareistaan ja mietitään vielä, että kuinka karismaattinen hän nyt oli. Että tuntuu, että on tällainen
jopa tämä niin kuin uutisointiaiheesta on tällaista todella, todella absurdia. Joo, ja siis se, se on minusta erittäin outoa, että meillä on ikään kuin semmoinen niin kuin vaisto tunnistaa niin kuin oikeistolaisia poliitikkoja, mikäli ihan karismaattisia, niin se on sellainen lähtökohtaisesti pelottavaa ja hyvin epäilyttävää. Että se niin kuin kalskattaa heti meidän hyvin, hyvin pahalta, että meillä on tämmöinen oikeasti populistinen niin kuin karismaattinen johtaja. Mutta meillä edelleen jotenkin puuttuu kyky tunnustaa tai tunnistaa vasemmistolaisia karismaattisia johtajia, vaikka se jälki on historiallisesti ottaen ollut paljon, paljon rumempaa. Ja mistä tämä johtuu? Mistä tämä johtuu sun mielestä tällä, että jos otetaan tällainen kaksoistandardi tässä, että kommunismin uhreja 1900-luvulla on sellainen noin 100 miljoonaa, mikä on aika huikea luku. Castro nyt ehkä tässä on vielä sellainen keskivarin pelaaja, että siellä isot ehkä oli Mao ja Stalin, joilla sitten niin kuin tuli eniten ruumiita, mutta että mistä johtuu, että niin kuin kommunismia edelleen Suomessa, ehkä muuallakin, että sitä jotenkin pidetään tällaisella pullantuoksena ideologina? No siinä on varmaan se, että ikään kuin sitä kommunismin ideaa pidetään edelleen niin kuin hyvin kauniina, eli niin kuin ihmiset ikään kuin haluaa uskoa siihen, siinä on tämmöinen I want to believe. Eli Steven Pinker on muistaakseni puhunut tällaista niin kuin utopia-kustannushyötyanalyysistä. Eli jos ikään kuin sen niin kuin ideologian lupaama lopputulos on semmoinen niin kuin taivaallinen rauha maan päällä ja jokaiselle jotakin ja maksimaalisen paljon, niin se vaihe, missä sinne pyritään, niin periaatteessa mikään niin kuin verenvuorotus ja kärsimys ei ole liikaa. Et se on aina oikeutettu, koska se lopputulema on ikään kuin niin hieno ja kaunis. Eli kun me katsotaan niin kuin Castron uhreja ja kommunismin uhreja, niin vasemmistolainen mieli, niin kuin tämä on mun näkemys, niin he ikään kuin näkee, että se on vaan tämmöinen niin kuin välietappi matkalla sinne paratiisiin. Koska se utopia on niin kaunis, niin se verenvuorotus on ikään kuin, se nähdään tämmöisenä välttämättömänä ikään kuin prosessina. Ja myös, että se prosessi on niin kuin kerrottu etukäteen. Että se on tämmöinen, niin kuin, se on tämmöinen niin kuin ilmestyskirjallinen ikään kuin väkivalta. Eli se on tiedossa jo siinä vaiheessa, kun sosialisti rupeaa niin kuin, tai kommunisti rupeaa ikään kuin tavoittelemaan valtaa. Et heille on kerrottu, että tämmöinen niin kuin porvarillinen luokka ikään kuin pyrkii kaikin keinoin niin kuin estämään heidän niin kuin tämmöisen syntymäoikeutensa muodostaa kommunistinen valtio. Eli siihen niin kuin tavoitteluun on jo sisään kirjoitettu se harjoitettu väkivalta. Et se ei järkytä samalla tavalla. Tässä näkyy ehkä yhteisiä piirteitä johonkin tällaiseen itsemurhauskon lahkoihin myös, että on tällainen niin hyvin deterministinen käsitys siitä, että miten maailma on ja että heillä on se salattu tieto siitä, miten maailma toimii ja sitten on tämä paratiisi, joka siinä on luvattu. Ja se on myös silleen aika hyvin inklusiivinen. Eli kaikki pääsee mukaan siihen paratiisiin. Eli sun pitää vaan niin kuin uskoa siihen, mitä ihan tapahtuu. Ja tämä on mielestäni myös se keskeinen ero, että minkä takia kansallissosialismi kylmää meitä niin paljon, kun sitten taas tämä internationalistinen sosialismi on niin kuin, edelleen näyttäytyy jotenkin tämmöisenä hyvänä voimana. Vaikka niin kuin lopputuloksena niin se, että kuoleeko juutalainen luokkavihollisena vai juutalaisen etnisen tai uskonnollisen niin kuin taustansa vuoksi, niin sillä ei ehkä ihan hirveästi väliä. Mutta niin, jotenkin vai kuoleeko kaikki nälkään, kun kommunista ei onnistu tuottamaan tarpeeksi ruokaa. Niin. Suuri harppaus jotenkin epäonnistuu. Joo. Et jotenkin ei nähdä sitä niin kuin, ikään kuin sillä niin kuin lopputuloksella ei sinänsä tunnu olevan niin paljon väliä kuin sillä niin kuin prosessilla, että miten siihen päädytään. Mm. No ehkä niin, ehkä meidän nyt niin kuin kaiken reiluuden nimissä, niin tietenkin meidän on täältä nyt ehkä helppo huudella jollekin 50-luvun Karibialla eläneille vallankumousromantikoille, että mitä jos me oltaisiin oltu heidän saappaissaan siellä ja tiedetty se, mitä he tietää, ja oltu siinä asemassa, niin no, miten me oltaisiin sitten toimittu? En tiedä, tietenkin se mä sanoisin, että me oltaisiin varmaan toimittu ihan samalla tavalla. Että siis niin kuin, olisin hyvin niin kuin ikään kuin valmis sellaiseen ihmiskuvaan, että ihmiset on ikään kuin alttiita ideoille ja suuntauksille. Että ikään kuin kyse ei ole siitä, että me käytettäisiin ideoita, vaan ideat käyttää meitä.
Mutta se mikä tässä, niin kuin, mistä tässä tekee niin kuin erityisen kylmäävää ja häiritsevää, on se, että nämä mielipiteet toisiin tuu vielä. Että vaikka meillä joo, on se, niin meillä mä vastaan, että ei ole opittu edes mitään. Joku tennillä voi vaan niin kuin silleen olla, että olihan se tosi siistiä. Ikään kuin, niin kuin miten kukaan voi sanoa näin? Miten kukaan voi sanoa näin, tietäen, että niin kuin 10 000 ihmisiä on kuollut? Miten kyllä, ja sitten vielä, tietenkin se, että nämä on vielä ihan jossakin määrin hyväksyttäviä mielipiteitä, että tällaisia voi esittää, poliitikot voi sanoa tällaisia ääneen Suomessa ilman sen isompia ongelmia. Että jotenkin ajatellaan, että no kyllä se Castro sai sen sote-uudistuksen siellä nyt sitten Kuubassa toteutettu, että kyllä sinne vähän piti ihmisiä murhata, mutta hienosti toimii, että natseilla on junat aikataulussa. Mä en suoraan sanoa tiedä, että mikä se suhde on niin kuin imeväiskuolleisuuden ja niin kuin aikuiskuolleisuuden välillä. Mikä määrä niin kuin, tavallaan parempaa neuvolaa oikeuttaa niin kuin vaikka 10 000 poliittista murhaa? Tämähän on myös tämä koko argumentti näistä, että no onhan siellä hienoja saavutuksia, niin on aika bullshittia, koska jos ajatellaan, että sulla on poliittinen järjestelmä, joka käytännössä pystyy allokoimaan koko yhteiskunnan kaikki resurssit sille keskushallinnolle, ja sitten se keskushallinto voi päättää tehdä niille jotain niin kuin siistejä juttuja, niin totta kai millä tahansa tällaisella järjestelmällä sä saat joitakin siistejä juttuja. Että jos sulla on Neuvostoliitto, niin kyllä sä saat hyvän jääkiekkojoukkueen. Voidaan tietenkin kysyä, että onko se hieno jääkiekkojoukkue sen arvosta, että kokonaiset sukupolvet menettää mahdollisuutensa elää elämänsä vapaan. Eikö se ironia nimenomaan se, että ei voida kysyä, että onko se sen arvosta, koska meiltä puuttuu hintamekanismi kokonaan, millä me voisimme arvioida sitä, että niin kuin... Kyllä, ja tämä on tietenkin sit näitä taloustieteellisiä argumentteja, muun muassa Friedrich Hayekilla oli aika viiltävä analyysi. Ja Misesillä on tietysti tämä klassinen niin kuin, sosialistisen laskennan kritiikki tai niin kuin, tämän ongelman esittäminen. Että jos poistetaan hintamekanismi yhteiskunnasta, niin ei ole mitään, niin kuin, meillä mitään keinoa selvittää sitä, että mitä pitäisi tuottaa ja miten paljon ja suhteessa mihin. Ja... Kyllä. Joo, ja siis nämä tekstit oli jo ennen toista maailmansotaa. Että kyllä sitä tietoa oli jo silloinkin saatavilla, mutta ei ehkä kovin laajasti, että aika pitkälle pidettiin näitä tällaisia marksilaisia taloustieteitä sun muuta jotenkin vakavasti otettavana. Ja kai ne nyt edelleenkin nauttii jonkinlaista trendistatusta. Joo, nykyään nyt on varmaan siis siirretty siihen, että niin kuin, pidetään tämmöisenä oivana kapitalismin kritiikkinä, vaikka niin kuin, tämä omana järjestelmänään feilasi ihan täysin ja todistettiin täysin toimimattomaksi ja se hinta oli ihan hirvittävä. Ja silti ei tuntuu siltä, että niin kuin, moni ihminen ei oppinut yhtään mitään. Joo, tässä tuntuu, että tässä niin kuin Castro-fanituksessa on varmaan jonkin verran tätä... Toisaalta tällaista antikapitalistista sentimenttiä ja sitten toisaalta tietynlaista anti-amerikkalaisuutta. Eli se, että koska Castro oli Yhdysvaltain vastustaja, niin monet sellaiset, joilla on jotain pahaa sanottavaa ja ehkä ihan todellakin syystäkin Yhdysvaltain ulkopolitiikasta, sit ajattelee tällaisella vihollisen ja vihollinen ajattelutavalla Castrosta. Mutta sitten tämmöisessä aikuisten maailmassahan voidaan jopa niinku yrittää tehdä näin, että se, että joku toinen niinku puoli on paha, niin ei välttämättä tarkoita sitä, että se toinen puoli on hyvä. Mm. Että se saattaa olla tilanteita, missä niinku molemmat osapuolet ei ole, niinku, ne on niinku moraalisti kauhistuttavia. Voidaan niinku ajatella sitä ja arvioida sitä, että missä määrin, tai että kumpi on ikään kuin vahingollisempi jostain tietystä spekseistä lähtien. Ja jos näitä kahta verrataan, niin on täysin selvää, että ainakin siinä maailmantilanteessa niin Kuuba oli huomattavasti pahempi. Joo, ja kyllä tämä on sellainen tietynlainen mielikuvituksen pettäminen, pitää siinä tapahtua. Että
että tehdään ikään kuin se looginen hyppy siitä, että amerikkalaiset on tehneet jotain väärin tai että kapitalismissa on piirteitä, joista en pidä, niin siitä tällaiseen keskusjohtoiseen diktatuuriin ja siihen, että aletaan oikeuttaa sitä, että saa murhata ihmisiä, niin kyllä se on vähän sellainen, että voidaanhan tämä nyt lieventävänä asiahaarna tietenkin ottaa huomioon siinä, että mitä nämä ihmiset tekevät, mistä motiivista. Mutta tietenkin toivoisi, että siinä olisi tapahtunut jotain sellaista oikeaa ajatustyötä ennen kuin lähdettiin tähän. Ja varmasti tässä on niin kuin ehkä myös sellainen lieventävä asiahaara niin kuin aikalaisille voisi olla se, että informaation saaminen on ollut ihan erilaista kuin se on tällä hetkellä. Eli ei ole välttämättä ollut tietoa näistä niin kuin, uudelleenkoulutusleireistä ja joukkohaudoista. Ja niin kuin, et sanotaan näin, että 40-50-luvuilla, ehkä 60-luvullakin vielä, niin meillä ei välttämättä ollut sitä aineistoa vielä niin, kuin niin totaalisesti epäillä kommunismia ja sosialismia. Että ne oli enemmän semmoisia hypoteeseja siitä, että millainen hyvä yhteiskunta voisi olla. Ja niin kuin varmaan mitään teoriaa ja uskomusjärjestelmää ei ole niin kuin testattu semmoisella määrällä verta, mitä tätä ajattelutapaa on. Siis eikö nämä ole Suomessa joskus 70-luvulla ollut tällaisia oikeistohörhöjä tai salaliittoteoreetikoita, jotka olisivat esittäneet tällaisia näkemyksiä. Että neuvostovastaisia. Neuvostovastaisia, ja sitähän yritettiin myös kriminalisoida. Neuvostovastaisuutta myös Suomessa. Ja ihan onnistuneesti niin osaltaan, että kyllähän niin kuin esimerkiksi Hanlinin niin kuin elokuva sensuroitiin. Niin, tämä oli vielä 80-luvun Suomea. Joo. Ja pitää muistaa, että nämä samat vanhat sarkofagit on siellä edelleenkin eduskunnassa. On. Ja niitä ei ole sieltä vieläkään äänestetty pois. Että ne on siellä vieläkin säätämissä lakeja. Joo, ja siis niin kuin tälläkin hetkellä, jos ajatellaan tätä, että Kuubasta tulee jotain tällaisia vaikka tilastoja siitä, että miten joku asia toimii Kuubassa. No, onko Kuubassa vapaita tilastoja? Onko Kuubassa vapaita toimittajia? Niin, kuka voiko? Niin, ei ole kumpaakaan. World Press Freedom Index Kuuba on vuonna 2016 siellä 171, ja tässä on siis 180 maata. Eli tämäkin se, että se tieto, mitä sieltä saadaan ihan samalla tavalla kuin diktatuureista yleensäkin, niin että siihen ei osataisi suhtautua sillä kritiikillä. Eli että se on tällaisten diktatuurien ihan ominaispiirre, että ne sensuroi ja estää vaihtoehtoiset näkemykset, koska se on ainoa tapa, jolla se järjestelmä pysyy pystyssä. On, ja siis jos mietitään vaikka niin kuin Neuvostoliittoa ja Kiinaa, että tavallaan millaista niin kuin teollisuuspornoa ne on tuottanut, ikään kuin taas ylitettiin niin kuin viljatuotantoennätykset, ja näin paljon tuotettiin sosialistista terästä jossain Kiinassa. Ja esimerkiksi syy siihen, että minkä takia maailman kalakiintiöt, tai siis kalakannat on lähes romahtanut, niin johtuu lähinnä siitä, että luotettiin Kiinan tarjoamaan informaatioon saadusta saaleista. Eli kun kaikki muut maat, lähinnä länsimaat, raportoivat jatkuvasti vähenemistä kalasaalista, niin Kiina koko ajan raportoi jatkuvasti nousevista kalasaalista. Mutta se, että se informaatio oli täysin väärää, mutta sen seurauksena me ollaan niin kuin todennäköisesti laskettu aivan päin helvettiä se niin kuin merien kantokyky. Ja tämän seurauksena niin kuin monet kalakannat on täysin romahtanut. Tämä oli ilmeisesti myös yksi iso syy siihen, että minkä takia tämän sosiaalisen taloustieteen heikkouksia ei empiirisesti vahvistettu niin pitkään aikaan. Oli nimenomaan se, että kun nämä tuotantotilastot saadaan maista, joissa ei saa vapaasti tuottaa niitä. Joo. Ja sitten käytännössä sen tilastot on valheita. En lähde ottamaan nyt näihin Kuuban tilastoihin kantaa, mutta minua ei nyt ihan suuresti yllättäisi. Mutta esimerkiksi syy siihen, että niinku tämä paljon kehuttu niinku Kuuban niinku vähenevä lapsikuolleisuus johtuu isosta osasta siitä, että niillä on tosi niinku aktiivinen aborttiohjelma. Eli jos on niinku pieniäkin syytä epäillä sitä, että lapsilla on kehityshäiriö, niin niinku henkilöitä painostetaan aborttiin.
Et ne aborttitilastot on niinku maailman kärkeä, ja tässä niinku mitenkään ota kantaa siihen, että usein abortti voi olla ihan järkevää ja näin, ja se on henkilökohtainen valinta ja näin, mutta jos se on tämmöinen niinku valtiollinen ohjelma, niin se on hyvin, hyvin kyseenalainen. Myös osa näissä niinku median muista kirjoituksissa on todettu, että köyhät hyötyivät niin kuitenkin paljon kassasta, ja tuotettiin paljon tällaisia hyvinvointipalveluita ja etuisuuksia, ja ihmiset oppivat lukemaan, ja heidän terveydenhuoltonsa parani. Onko tämä ikään kuin, onko tämä totta? Tai jos on totta, niin onko tämä nyt ihan ongelmaton asia? Ensinnäkin mun mielestä se ei ole totta. Eli Joo. se, että jos me ryhdytään vertaamaan Kuubaa muihin maihin, jotka samana aikakautena tekivät esimerkiksi vapaamarkkinauudistuksia, ja sitten katsoa elintasoa niissä maissa, niissä verrokkimaissa. Pitää siis muistaa, että niin kuin Kuubahan oli joskus 50-luvun alusta, niin oli BKT samaa tasoa kuin Italiassa. Se oli käytännössä tämän Karibian vaurain valtio. Kyllä se, niin kuin, se kehitystilasto ei näytä mitenkään hyvältä, katsoa sitä ihan miten päin tahansa. Ja sitten toinen pointti on se, että sit kun puhutaan näitä, että vaikka että kuinka vanhoiksi ihmiset elävät jossain maassa, tai että mikä on lukutaitoprosentti maassa, niin tällaiset utilitaristiset argumentit myös, että niissä on tietynlainen premissi, joka niinku unohtaa sen, että tämähän on käytännössä orjasaari. Nämä ihmiset ei ole vapaita. Se, että mitä iloa siitä, että sä saat lukea, jos kaikki, mitä sulle luetutetaan, on jotain valtion propagandaa. Sulla ei ole vapaata lehdistöä, sulla ei ole vapaata kirjallisuutta, sulla ei ole vapaata mediaa, eikä mitään tällaista. Tai se, että vaikka sä eläisit pitkäksi, no niin, sä elät pitkäksi kommunistisessa diktatuurissa. Mitä hienoa siinä on? Tämä on ehkä se, mikä näissä tällaisissa utilitaristisissa argumenteissa unohtuu, että mietitään, että millä hinnalla tämä kaikki tulee. Ja sitten kun me tajutaan, että se hinta on liian korkea, niin meidän pitäisi yksikantaan jättää tällaiset argumentit tekemättä. Ja sekin, että jos 1,2 miljoonaa ihmistä on painut tätä hallintoa, että onko nämä kaikki ollut jotain niin kuin monimiljonäärejä, jotka on vaan niin kuin timanttiveneellään purjehtunut Miamiin? Ei siis todellakin, että tässä on se, että jos nyt otetaan vertailun vuoksi esimerkiksi tämä Syyrian pakolaiskriisi Välimerellä, niin nämä luvuthan on samantyyppisiä. Eli se, että sieltä on ihmiset paineet hengenhädässä itse rakennetuilla purttiloilla, se koko merialue on täynnä haita. Monet ihmiset on kuolleet, hukkuneet siinä pyrkiessään, niin kuin hukkuneiden pyrkiessään määrä, pois tästä. No, eri arvioista riippuen 65 000, 80 000. Tietysti nämä arvioita. Tämä nyt saattaisi nyt olla näille kommunismin ihannoitsijoille jonkinlainen pieni vinkki siitä, että minkälainen maa Kuuba on. Ja se, että nämä ihmiset on valmiita kuolemaan, että ne pääsee pois sieltä, niin tämän pitäisi nyt kertoa jotain sellaista aika olennaista, että ei kaikkea tietoa kannata ottaa jostain Kuuban valtion propagandatilastoista tai edes jostain. Tai Yleisradiolta, jossa tuntuu näitä kommunistisympatisoijia riittävän sielläkin. Ja tietenkin tätä teemaa voisi laajentaa siis ylipäänsä poliittisiin debateihin myös esimerkiksi Suomessa. Eli se, että kun me sanotaan, että joku politiikka toimenpide, että minkälaisia hienoja asioita sille saadaan aikaan, niin totta kai meidän pitäisi myös miettiä, että mitä siellä toisessa vaakkupissa on. Eli että millä hinnalla tämä asia saadaan aikaiseksi. Rikotaanko tässä jonkun oikeuksia, rajoitetaanko tässä toisten ihmisten perusvapauksia, jotka heillä pitäisi olla. Sen sijaan, että vaan aina ajatellaan sitä, että se on vain joku tällainen utilitaristinen kalkyyli. Eikä myöskään mietitä sitä, että mitä se tekee sille poliittiselle järjestelmälle, mitä se tekee kansalaisyhteiskunnalle, että sulla on poliitikot päättämässä tai pikkubyrokraatit päättämässä ihmisten elämistä. Kuubassa hyvin konkreettisesti, mutta sitten myös tällaisissa pehmososiaalidemokratioissa sitten hieman ikään kuin kiertotien kautta. Joo.
No varmaan siis se, että jos ikään kuin otetaan tämmöinen niin kuin weberilainen määritelmä, niin kaikki politiikka on niin kuin jonkinlaista niin kuin väkivallalla uhkaamista vähintään. Et niin ikään kuin tehdään lakeja, niin niitä pitää jotenkin toimeenpanna. Ja näitä kysymyksiä pitäisi aina lähestyä siitä kysymyksestä, että mitä jos ihmiset niin kuin ei suostu tottelemaan, niin mitä jos he vastustavat tätä. Eli jos todetaan, että lisätään vaikka verotusprosenttia 20% lisää, ja jos ihmiset ei suostu maksamaan veroja, niin miten me ikään kuin suhtaudumme näihin ihmisiin? Joo, ja tämä, mun mielestä Weberin määritelmä on ihan hyvä, ja se ehkä kannattaisi aina pitää mielessä silloin, kun mietitään, että tarvitaanko politiikkaa ratkaisemaan joku ongelma. Omasta mielestäni se ratkaisu olisi vaan se, että maailma tarvitsisi vähemmän politiikkaa ja pitäisi pyrkiä siihen suuntaan. Niin, tai toisin sanoen, että olisitko valmis käyttämään väkivaltaa, jos joku ei suostu tottelemaan. Mm. Näin se tietenkin meilläkin toimii, että sitten jos joku ei haluaisikaan noudattaa jotain demokraattisesti päätettyä asiaa, oli se kuinka päätön tahansa, niin sitten tämä henkilö voidaan leimata tai tuomita tai hänen omaisuutensa takavarikoida tai mitä tahansa. Näin se toimii Suomessakin. Tietenkin se jälki ei ole niin pahaa kuin vaikka Castron Kuubassa, koska meillä on tiettyjä institutionaalisia turvamekanismeja, jotka suojaa yksilön oikeuksia jonkin verran, mitä taas esimerkiksi Kuubassa ei enää ole. On, ja siis niin kuin ainakin itse olen sen näkemyksen kannattaja, että oikeudet on nimenomaan suojaa niin kuin valtiota vastaan. Eli oikeudet suojaavat yksilöä valtiosta, eikä se, että niin kuin valtio tuottaa erityisesti jotain oikeuksia. Se on tietenkin niin kuin sekä valtiota vastaan, että niin kuin myös niin kuin ihmiset toisiaan vastaan. Että tietenkin sekin on se yksi funktio, joka näillä on, mutta että se tavallaan se tulkinta, että oikeudet ovat mitä ikinä enemmistö sanookin, tai oikeudet ovat mitä ikinä diktaattori sanookin, niin se on tietenkin ihan typerä ajatus. Ja tavallaan se, mikä ehkä mikä eniten ainakin itseäni suututtaa näissä Castro-apologioissa, mitä nyt on saanut lukea, on se, että kuitenkin Kuuba on edelleenkin, ne ihmiset on edelleen siellä. Siellä on edelleen poliittiset vangit vankiloissa sen takia, että he ovat kannattaneet esimerkiksi sananvapautta tai ihmisten perusvapauksia tai vaikkapa demokraattisia reformeja. Että se ei ole mikään, Kuuba ei ole mikään semmoinen huvipuistoajelu, että sinne mennään niin kuin jonnekin Disney Worldiin ja katsotaan, että no siellä se diktaattori nyt puhuu, että on tällainen elämys ja kokemus, että pääsee näkemään vähän tällaista erilaista meininkiä. Vaan ne on ihan oikeita ihmisiä, oikeita ihmiskohtaloita, jotka on jääneet tämän järjestelmän uhreiksi. Joo, ja se on jotenkin, no, se on hyvin vastenmielistä, että miten se just nimenomaan ensin tällaisena niin kuin pullantuoksena fasistimaana. Ja se on ehkä osa sitä niin kuin tavallaan meidän, tai se selittää osaltaan sitä, että miksi meillä on vaikea nähdä sitä niin kuin järjestelmän karmivuutta, on se, että se ei ole suoraan Pohjois-Korea, vaan se ikään kuin näyttäytyy visuaalisesti tällaisena niin kuin miellyttävänä etelälomakohteena. Eli siellä on palmuja, siellä on tämmöisiä kivoja 50-40-luvun autoja, ja piru niillä on niin kuin rytmiperässä, ja siellä salsataan. Ja tämä on kaikki tavallaan sillä ihan totta, että mä en niin kuin olekaan kiistä tätä. Ja niin kuin olen ymmärtänyt, että ihmiset on tavannut, niin kuubalaiset on niin kuin ihmisenä tosi niin kuin mukavaa väkeä. Mutta se järjestelmä on edelleen siellä taustalla, ja se järjestelmä edelleen sortaa ja vainoaa heitä. Ja se on jotenkin niin kuin erityisen vastenmielistä, tai juuri se tekee niin kuin erityisen vastenmielistä niin kuin näistä reaktioista. Että miten, niin kuin, että millainen ihminen voi jotenkin niin kuin kaivaten
ja jotenkin myöntäinen puhua tästä koko asiasta. Et millaisen, niin kuin, et onko se todella, että he ei niin kuin vaan ajattele, että he ei näe tätä? Et onko meidän todellisuudet niin kuin fundamentaalisesti erilaisia, että he on ikään kuin kyvyttömiä näkemään sitä ihmisten kärsimystä? Että he näkee vaan tämmöisen karismaattisen sikarin polttelijan. Mä luulen, että tässä on tietenkin, pitää muistaa, että kylmä sota kuitenkin jatkuu aika pitkään, ja siinä käytettiin niin paljon puolin ja toisin panoksia tällaiseen psykologiseen vaikuttamiseen ja ihmisten uudelleen kouluttamiseen ja propagandaan, niin me jossain määrin yhä eletään siinä maailmassa. Eli että ne vaikutukset ei vaan katoa yön yli sillä, että rautaesirippu tulee alas ja neuvostoblokki murtuu, vaan että ne vaikutukset jatkuu pidempään. Mä oon kyllä toiveikas sen suhteen, että tästä ollaan nyt vähitellen oppimassa, ja sen takia olisi niin tärkeää, että sitä informaatiota jaettaisiin siitä, että tällaiset Castron kaltaiset henkilöt, että he on verenhimoisia tyranneja, murhaajia, ja että he ei ole mitään sellaista niin kuin eksoottista etelän rekvisiittaa, vähän niin kuin jotkut Amerikan raudat ja kuubalaiset sikarit, että se on vaan jotenkin osa sitä kulissia siinä vaan, että olisi tosi hienoa, että tällaista Castron kaltaista ihmistä päästäisi, ja siitä koko järjestelmästä, että siitä päästäisiin eroon, ja että kuubalaiset voisivat jonain päivänä olla vapaita niin kuin kaikki muutkin. Joo. Pitäisikö meidän lopettaa näihin tunnelmiin? Ehkä... Joo, laitetaan tämä paketti ja nostetaan, mä nostan täällä Cuba Libren. Mä itse nostan piden kuolemalle. Ihan viskiä, mutta se käyköön tähän juhlatilaisuuteen. No niin, mutta ehkä ensi viikolla olemme ehkä taas mahdollisesti valoisemmissa tunnelmissa, tai sitten ei. Joo. Joka tapauksessa se on ehkä hyvä, että jos joku asia on sillä tavalla oikeasti tärkeä, että sitä varten pitää myös ehkä joskus olla valmis olemaan hieman tylsä ja hieman tyly, ja tavallaan myös niin kuin käymään faktapohjaisesti läpi se, että mistä siinä oikeasti on kyse, jotta voidaan sitten tällaista Castron kaltaista hirviöstä jotain oppia. Joo. Ehkä me lopetamme näihin tunnelmiin. Otto ja Jari Sorotusina palaa ensi viikolla, ja muistakaa painaa sitä subscribe-nappia siitä. Taitaa olla Jari alapuolelta, niin saatte päivitykset seuraavan viikonkin jaksosta. Ja yes. Morjes. Moi.